Saaks auki se? Ota ulos se. Saat sä? Auttaaks eskään? Näytäs millainen tää oli. Kato. En till mig. Ja. Vad var det här? Mä luulen, että se on haalari. En till den? Ei, mä luulen, että se on sulle. Katsotaan. Ei, on se Benille. Se on Benin haalari, joo. Ihan oikein. Och det här är mina paket. Joo. Ska jag se Bens paket? Joo, avataan se ihan kohta. Oliks kiva? Ja, jag tittar på filmen nu.